videolle. Hyvillä äijillä hyviä juttuja. Tässä melkein niin kuin alkaa kyynelmällä lissi. No niin, taas on aktiivinen päivä. Ennen kuin haetaan illan vieras, niin yhden Junnun synttäreillä käymässä. Käydään hakemaan sieltä vähän niin kuin asiantuntijatietoa illan peliin. Tuleeko katsoa illan peliä? Joo. Mitä veikkaat, miten päättyy? 5-0. Aha, hyvä. Nyt käydään tekemään. Jep! Hyvä. Rankat pelit, saa nähdä riittääks nää illalla jalkoja, mut kyllä tää tästä. Ketä tuli kattoo illalla peliä? Ja 5-0 voitto, se on selvää. Tänään vielä sarjakärki vastasta, 5-0 olisi aika kova. Nyt lähdetään oikein illan vieras, eli joukkueen kapteeni Tuomas Mönkkälä. Katsotaan mitä keksitään. Varmaan mennään golfaa, koska Mönkkäsen elämä on pelkkää golfia gillaa. Katsotaan mikä päivä tulee. Mikä päivä tulee? No varmaan sunnuntai. Kello on tasan yksi. Kyytiin tulee joukkueen yksi perustajista, joukkueen kapteeni, Suomen komeimman miehen tittelistä Janne Saarisen kanssa kamppaileva Tuomas Mönkkänen. Ilo olla täällä. Hieno nähdä. Hieno nähdä äijä. Ja hei, mä olen myös golffaamaan ihan alkuun, niin mä toin sulle golf-lätsän. Saat siis heittää sen päähän. Kaikki mitä tiedän golfista, niin jos sä oot golferi, niin sulla pitää olla fit. Kato, fit. Lippis. Joo, mä vaihdan vielä vaatteet tällä huolella, mä tuun näin. Mä katon Ilari on hyvin niinku varustautunut tähän golfiin. Sitten tietenkin, koska ollaan gilla äijä, niin yksi kylmä Ossi. Ai vitsi. Ossi siitä. Siis mikä tää tarjoilu on? No siis tää on tämmönen all exclusive kokemus. Ai vitsi. Kyllä kelpaa. Eiköhän lähetä kohti Espoon golfseuraa. Siellä meillä on varattu rangea vähän palloja ja äijälle maille, kun sulle ei vielä on. Niin. Musta tuntuu, että mä oon niinku tänään vieressä. Joo. Siis eikö niin mene? Vähiten mitä voi tehdä, niin avaa sulle ove. Kiitos. Tervetuloa. Hypätään tänne, kiitos. Tää on niin kiva tää Ilarin Tesla. Mulla tulee tästä mieleen vähän semmonen carpool karaoke. Niin. Tyyppinen juttu, että mitä kuuluu? Siis oikein hyvä. Innolla odotetaan pelipäivä. Siis tänään niinku kunnon futispäivä, koska tänään on kova vastus. Nyt pitää niinku miettiä peliäkin. Tänään pitää eka ottaa tässä niinku chillisti päivä ja sitten vakavoituu iltaa kohti. Siis mun mielestä Mönkkänen on semmoinen, jos taas saa niinku antaa oman mielipiteen niinku Mönkkäsestä, niin sä oot semmoinen, miten sanois, elävä esimerkki, että miten sä tulet pärjää elämässä, niin oot aito oma itse. Sä oot semmoinen avoin, hyvä tyyppi, niin sit niinku hyviä asioita tapahtuu. Nyt kiitos. Sä elät niinku unelmaa, sä pelaat golfia gillaa, GG. Eikö mikä se oli? GGG. Golf gilla girlfriend. Tuo girlfriendi se unohtaan tänään mennään äijien kanssa. Niin mä en oo siis ikinä vlogannu tälleen. Mä oon aina ollut silleen niinku kamera edessä, silleen että joku muu kuvaa. Yleensä Jaakko Mein ollut siellä kameran takana kuvattavana. Niin. Tai anteeksi kuvaajana. Ootko ikinä harkinnut silleen mitään omaa tubeuraa? Siis toi on ehkä niinku yleisin kysymys, mitä multa aina kysytään. No A, ei mulla kyllä aikaa pyörittää semmoista. Plus B, no en mä tiedä, mä en varmaan jaksa vaan. Et tai ei ole semmoista niinku tiettyä polteta, että haluaisi tehdä silleen. Muthan tunnetaan siis siipimiehenä. Niin oliko se niin noin kukaan? Joo, että kaikkia oikein niinku siipimies. Mulle nyt vaan sattuu käymään silleen, että mun parhaat ystävät, joiden kanssa pelattiin pleikkaria joskus nuorempina, niin rupes tekemään YouTubea ja sitä kautta menestyä näin, niin en mä sille mitään mahda. Hyvä vaan, että menestyy jätkät, niin se on hieno nähdä. No siis mä voin antaa vielä sen verran kontekstia itsestäni, että mähän oon siis kotoisin Sorsakoskelta, joka on siis todella todella pieni paikka Pohjois-Savossa. Se on yhden kunnan pieni kylä, eli se on Leppävirran kunnan kylä, ja siellä ei asu edes 1000 ihmistä. Ja mä oon asunut siellä 19 vuotta mun elämästä. Ja mun vanhemmat on kasvattanut mut niinku, jos Litmasen Ollilta kysytään, että mitenkä Mönkkösen vanhemmat on kasvattanut se niinku minut, niin Olli voi kertoa koko illan, että mitenkä niinku tyylikästä toimintaa on ollut. Että kiitos vaan mutsi ja faija kaikesta ja mennään eteenpäin. Mennään kirjaimellisesti eteenpäin, lähdetään sinne golfaamaan. Nyt mennään golfaan. Sui! Hei, mä muuten katsoin niin kun Saarisen Janne vlogasi, niin se piti tosi lähellä tää tälleen. Se näytti hauskalle. Joo, tosiaan ollaan saavuttu siis tänne Espoon golfseuralle. Siellä on, näkyy range tuolla takana ja tossa on klubitalo. Mä käyn hakemaan sieltä Ilarille kamat. Mä oon varannut tänne muutaman mailan ja palloja mun hyvän friendin Jyri Penttilän kautta. Niin kiitos Jyri, että saatiin tulla tänne ja saadaan Ilarille vähän enemmän
Golf Kärpästä Puransemaa. Nyt Ilari, pakko kysyä. Tässä on aika paljon jengiä. Jengiä tuolla taustalla ja tuolla, niin miten paljon jännittää? Sanotaanko, että odotukset on niin alhaalle, että hirveästi ei jännitä, koska pääasia on niinku golfpaita, golflittis. Tää on ehkä golfi yksi tärkeimpi juttu, jota asuste. Yksi juttu mut puuttuu. Se mun pitää mennä ostaa. Mä menen ostaa viimeistään ensi viikolla. Tänä asunnuntain ensi viikolla golfhanska. Se mut niinku... Sä oot tosta lainaa. Oikeesti? mä oon varautunut, joo. Ei vitsi. Mulla onko tän molemman käden? Nää on... Mä... Niin sä oot niinku lefti. Joo. Onks vähän semmonen niinku hitmanin hanska? Semmonen tiukka ja... Joo. Nyt lähtee. Nyt on tikis. Tässä nyt kaksi blendin takana, pakko laittaa kamera päälle, koska kaksi täydellistä osumaa. Joo, siis kaikenlaista ei viiti heti ensimmäisiin laittaa niin kameraa päälle, koska ne ei välttämättä onnistu, mutta siis kaksi ihan täydellistä. Joo, siis tohtori Mönkkänen antoi tossa pari nopeat vinkkiä, miten niinku osutaan palloa ja aivan täydellistä heti. Siis... Tai, no en nyt lähdetä vielä sanoa täydellistä, mutta siis tietenkin odotuksiin nähdään. Siis todella hyvä, nyt todella tulee... hyvä. Ettei taas pelkkää puhetta, niin tulee todiste. Noniin. Swingi mintti. Oi! Siis eihän tai tota ei niinku edes näe tässä kamerassa, kun se lähti niin kauas. Pitäskö, nyt on niinku nähty amatöörin lyönti, niin pitäskö äijän näyttää yksi? Ei puhuta musta niinku ammattilaisesta. Äijä on kuukauden pelannut ja... Osta noin. Näkee tuolla selvän maalin. 200 metriä, 250. Kyllä sinne 300 metriä meni, että heilahti. On se. Joo. Lämmitellään ruvetaan sitten taa. Meillä on nämä pienemmät maalit tällä hetkellä käytössä, eli pitserit. Siitä me voidaan niinku nostaa raudalla aina ylöspäin, että lähdetään vaikka seuraavaksi lyömään seiskaa ja sen jälkeen sitten driveria. Että driveri on niinku se. Sitten se on se main goal. Se on niinku mailojen mersu. Tossa kaveri pistää driverin, niin katsotaan vierasta. Juh. Joo. Se meni Tampereelle asti. Mun pitää antaa Erik Myllymäelle iso shoutout. Se on mun Golf Pro Lohjalla. Niin, Eeki on kyllä antanut niinku elämäni parhaat tipsit golfiin, niin kantaa hedelmää. Sellaista. Kiitos Eeki. Kattakaa, on se ammattilainen. Ei kun sä oot, siis mun on pakko tähän väliin sanoa, että Ilari ihan sairaata lyöntä ja niinku huomata äijän luonnon lahjakkuus ja nopea oppimaan. Kyllä, nyt mä annan niinku, sanotaan että ekalla kerralla mä olin simulaattorissa, niin ei mennyt näin hyvin, että kyllä mä annan niinku sulle aika paljon pisteen kanssa. Ei mitään Joonalta pois, mutta Mönkkösen kanssa voi tästä niinku pitkin päivää katsoa kysymyksiä, mutta ehdottomasti eniten on kysytty niinku tosta kapteeniudesta ja miten susta tuli kapteeni ja millaista olla kapteeni. Odotetaan tää, mä kerran kuulin tää, että miten susta tuli kapteeni, niin kerro sen nyt uudestaan. Mielestäni on ihan hyvä tarina. No siis, tämähän meni silleen, että mehän järjestettiin ensin, tai niinku perustiin Aston Killa 2 vuotta sitten about jätkien kanssa ja 4 äijää järjestää tai perustaa joukkueen. Niin sit sitä mietitään, kuka voisi olla kapteeni, mistä hommataan kapteenia. No mä olin sit silleen, että no mä voin olla kapteeni. No siitä ehkä mä oon ollut sitten Killan kapteeni, mutta ihan oikeesti siinä on myös semmonen tausta, että mähän oon siis niin kuin oikealta ammattilta myös työnjohtaja. Niin kuin, että mä johdan niin kuin porukkaa. Plus mä oon käynyt armeijassa RUK, eli reserviupseerikoulutukseen, niin mut löytyy sieltäkin myös sitä niin kuin johtamistyyliä. Niin kyllä se niin kuin sitä kautta oli aika silleen selkeä, että kun ei ollut muita tarjolla, sit oli tämmönen äijä tarjolla, jolla on jotain kokemusta johtamisesta, niin vähän niinku itseni nimesin sinne. Että jos itse perustaa joukkueen, niin silloin sä voit valtuuttaa itse kapteeniksi. Mut kyllä mä sanoin, että nyt on mennyt niinku oikeeseen osoitteeseen, koska oot sä aika semmonen luontainen johtaja, sanotaanko näin. Kyllä mä huomaan niinku nytkin, no just kun ollaan tässä Ilarin kanssa lyöty tätä golfia, niin kyllä tää aika luonnostaan niinku tulee, että mä niinku näytän sulle miten tehdään ja se tulee niinku luontaisesti, niin kuin sä sanoit, että... Taas lätkitään hetki ja otetaan uusi kysymys. Kyllä, mä voisin melkein kuvata sua, kun sulla menee tällä hetkellä hyvin. No, kiitos. Toi äijä on ihan elukka. Niinku oikeesti. Odotetaan ihan tää Mönkkösen harjoitus tähän, minkä se antoi. Meillä on tosiaan rautaseiska. Tavoitellaan semmoista 100 metriä, noin niin tuolla tämmönen... En tiedä näkyykö videolla kuin hyvin, mutta 100 metriä tämmönen kyltti, niin tähdätään siihen. Kerran ollaan koitettu ja meni aika läheltä, nyt me osutaan. Just näin. Antaa palaa. Ja aina golfissa. Lyöntihiljaisuus. Hartiat rennaks. Sä oot selvästi silleen, sä oot kameran alla, sua jännittää. Joo. Tää uusi laji. Siinä tulee aina se, mietit ihan vähän jotain muuta kuin sitä palloa. Kyllä. Mutta sekin oli sitten lyöntinä hyvä. Se meni 100 metriä, et ei mitään ongelmaa. Se vaan meni 25 metriä ohi. Mitä? Mikä on golfin tärkein lyönti? Tää on ollut meidän tänään ykkösoppitunti. Se on seuraava lyönti. Ja tää pitää heittää Roope
Roope opetti mulle tänne, että golfin tärkein lyönti on seuraava lyönti, niin millainen näyttää nyt mallia, miten se homma toimii? Tämähän on ihan yhtä korkea tää toi. Eiks kun ihan tullut kiinni? Ei tuu. Joo! Joo! Siis... Hei. Siis se on tää lippis. Mä sanon, se on tää lippis ja coachi ja hanska. Toi oli sairas. Toi oli parempi kuin se aiempi. Niin. Toi oli ihan älytön. On sairas jätkä. Siis sä oot ihan elukka. Mä sanoin, että Ilarilla on täydellinen ruumiin rakenne golfaamiseen, koska se on pitkä, sillä on pitkät raajat ja sillä on kauhean kone. Sydän. Noniin, Joonan jaksos kysyi Joonalta vähän tota... rooleja kaikilta killaomistajilta, niin Joona puhukin, että Mönkkösen rooli on aika semmonen monitoimimies. Niin kysytään tälleen nyt mieheltä iteltään, mitä kaikkea sun niinku työhön kuuluu killassa? No Joona antoi varmaan jopa täydellisen vastauksen tohon, että monitoimimies, kaikki hommat oikeastaan kuuluu, paitsi myynti. Mä en oo kova äijä myymään, mä en osaa myydä. Mä osaisin sulle ehkä noin golfmailat myydä tosta, mutta mä en niinku sen kummempiin pysty, että mun hommiin kuuluu, että mä käyn hakee hummelit kamoja, mä kyselen kundelta, mitä jätkiltä puuttuu, onko jotain varustepuutteita. Mä toimitan ne jätkille, toimitan painatukseen. Siis ihan kaikkea. Striimisetupin kasailuun välillä silloin tällöin. Kaikkea. Siis niinku tosi paljon kaikkia eri juttuja. Et monitoimimies. Mä teen, onko tää ihan mitä vaan. Nyt ollaan saatu Ilarin kanssa range paketti. Miten niinku omasta mielestä? Mä voin antaa omat kommentit sitten myöhemmin. Siis positiivinen yllätys, sanotaan näin. Mä sain aika hyviä vinkkejä, itse asiassa todella hyviä vinkkejä. Ja sitten itse opettajalta. Loppukohde alkoi vähän paketti hajoilemaan, mutta täytyy sanoa, että jäi positiivinen maku. Hyvä maku. Kiitos coachille. Ei mitään. Hyvää. Nyt taas lisättiin vähän tuota golf-boomia. Kyllä. Ja kokonaispakettina Ilarin tämänpäiväinen suoriutuminen. Alku hyvä, loppu. Ei niin hyvä. Mut nyt mennään klubitalolle ja käydään katsoa vähän päivän kokoonpanoja läpi. Niin. Ai vitsi, toi on tärkeä. Mitä magia on coach Litmanen tehnyt? Ja tää kokoonpanopalaveri. Tänään tää on niinku erityisen tärkeä, koska tänään on sarjakärki. Ja sanotaanko, että tähän mennessä kauden tärkein peli, koska tää on niinku ihan fakta. Jos me tänään hävittäis peli, niin ei ois enää ykköspaikka omissa käsissä. Se on just näin. Et nyt pitää niinku... Äsken oltiin rennosti, mut nyt vakavoidutaan taas hetkeksi. Nyt alkaa pelivalmistautuminen. Kyllä. Niin oli ihan sairas kymppipaikan pelaaja, ainakin Ilarin mukaan. Ja jos Ilari on entinen veikkausliiga grinder, niin kyllä mä siihen luotan. Niin sen takia dunkku nollaa sen tossa. Ja sit peruskeskenttä saa vaihdella keskenään noi tietä ja peli rullaa hyvin. Halakilla, puita, klapeja. Normaali pidempi kokoonpano palaveri, koska tänään on erittäin kova vastustaja. Ei niin kova kuin me, mut kuitenkin kova. Pelipäivän ruoka. Mitähän me syötäis? Tähän tarvitaan ehkä ammattimiehen apua. MB4. Pitäis ottaa Masalle. Masa saa kyllä hoitaa. Jos jonkun paikan Masa hoitaa, niin se on niinku ruokapaikka. Palautaan kamat munkin puolesta. Iso kiitos Espoo Golfille ja mikäs tän kaverin nimi oli? Jyri. Jyrille iso kiitos. Moro! Masa, kysymys. No? Pelipäivän ruoka. Mitäs noin on? Ootas nyt, kun mä mietin. Ootas nyt apua. Oota nyt vitsi. Mitä kaikki hyvin safka mennessä toi tossa? Jos tehdään sille, että palataan tota siihen safkaan sitten, kun saat jonkun mieleen, niin joo, tehdäänkö tälle? Hyvä, moro. Sulta kohta, moi. Moro. No morjesta, hei. Me tultiin siihen päätöksi, että me mennään tonne Poviettiin samaan mestaan, missä on käyty, jos on vaan niin hyvä ja toimiva ratkaisu. Vittu kova. Nähdään siellä, mä tuun kans sinne. Joo. Alright, ei mitään, nähdään pian. Kiva, moi. Poviet. Se on sairas. Ääntä kohti. Jau. Tuo Tesla lähtee kovaan. Uhuhuhu. Ilari, pitää nyt taas kysyä. Mä oon kova ei kyselemään, mutta mun on pakko kysyä äijältä. Onko sulla seksmenin lippis? Oh. Hyvä kysymys. Sori. Siis seksmenille terveisi. Siis pitää kysyä, sä oot muuttunut vasta Helsinkiin. Niin miltä on niinku tuntunut? Mikä on ollut fiilis? Mikä on ollut parasta Helsingissä? Siis rehellisesti gilla ja niinku gilla jengi. Siis niinku... Respect. Tiedätkö, oikeesti tää gilla homma ja sit se niinku, että friendit gillan kautta. Niinku, no lyhykäisyydessään se. No siis... En mä nyt oo semmonen, että mä oon lähtenyt himasta jonkun bussin kanssa keskustaan kattelemaan ja kävelemään ympäri, vaan niinku... Tää gilla touhu. Siis rehellisesti. No todella kova vastaus. Mä oon niinku aina koko nuoruuden. Mä oon ollut silleen niinku tosi varma. Mä oon sanonut silleen, että mä en tuu koskaan muuttaa stadiin. Mä oon niinku ollut tosi varma silleen, että tää ei oo mun paikka. Ja silleen... Ilman gillaa en mä tiedä oiskaan se, mutta... No, en tiedä. Kyllä nyt mä alan niinku lämpeen. Okei. Meikä syttyy. Eli mä oon ollut osa syy siihen, että sä oot muuttunut Helsinkiin. Ehdottomasti.
Joo, tehkää perässä. Miettikää, kuin pienistä asioista koko elämää niin kiinni. Mekin oltiin siis me oltiin siinä samassa hyväntekeväisyysmatsissa. Joo, silloin joku puolitoista vuotta sitten. Ja sit me ollaan jossain Nino ja Aran podissa. Vesikauhupodissa ja heittää silleen puolella läpällä. No mä tulin tänne peliin vaan niinku, et tuli antaa killalla niinku näyttöjä. Joo. Ja nyt sitä ollaan tässä. Ja niinku, mä en ikinä unohda sitä. Sen vois jopa melkein kaivaa tähän sen klipin, sen voisit lisätä tähän sen. Jep. Mä lähdin tänne Espooseen pelata hyväntekeväisyysmatsia oikeastaan vaan sen takia, että näyttöi Aston Killa. Mut sit nyt on tyyliin koko, vähän radikaalisena, että koko elämä muuttunut, mut ei se nyt kaukana oo silleen. No ei, kyllä sille jos itekin puhutaan, niin kyllä niin kuin elämä pyörii aika paljon Killa ympärillä. Että. Jep. Mut arvostan. MP4. Hey, you can't park like that. Yeah. Aina sakko. Hei, onks tuolla on joku Killan pelaaja kans? Siis, siellä oli Mikkonen. Mikkonen? Joo. Mennään sinne. Jengi tietää. Pobiet rupeaa olla niinku Killan virallinen toi niinku pre-workout ruokapaikka. Moro Masa. Sattuu halta jotenkin. Olette mennä sakkaamaan. Eka kertaa YouTube. Hei, kiva olla Aijan kanavalla vierailemassa pitkään. Ensimmäistä kertaa. Ja mulla on aina täällä tämmönen, mun frendi Tero on lähettänyt mulle, että miten mä saan kaikilla lihoilla, niin hold up, come. Okay. We made together a set, but they... Together. 29 euro. Oi. This is... Tää on kunnia. Thank you. You understand number 10. Yep. Mä saan niin hyvää palvelua tänään, niin takas. Hala kill. Nyt on ruuat saapuneet. Kerkisin alkoi syömään tätä mun keittoa. Tässä on nautaa, possua ja kanaa. Mitä äijille? Ei äijä otti tommosen ihan perus vegaanikeiton. Ja voiko olla parempaa pelipäivän ruokaa? Riisiä, kasviksia, kanaa. Tiedätkö se tommonen? Ei vaan. Nyt on ruuat syöty. Mä oon ainakin ihan siis täynnä. Vitsi. Niin nyt lähdetään tässä pienimuotoisen kävelylle poikien kanssa. Tämä on muuten vissiin Mettelän popi, kun se kattoo maaksi. Ani pisti koodin, se on tänään palaamassa kokoonpanoon, niin pisti kysymyksen, että haluatteko, että isken comeback-byyrin tänään? Vaihtoehtona kyllä, ei, tai yksi byyri ja yksi assist. Niin mä äänestin kyllä ja yksi byyri ja yksi assist. Mä sytyn sulle, Ani, oikeesti. Niinku jotenkin popstar-meininkiä. Joo, että mulla on silleen terveelliset elämäntavat. Mä en tykkää hirveesti dokaa. Hmm. Tai muutenkaan niinku rellestää enää. Mä oon kuitenkin... Mä oon vanha äijä niin kuin säkin, niin... Kyllä mä ymmärrän ihan täysin. Ei enää vaan jaksa. Eikö me ollaan tässä? Kyllä. Mutta... Ei enää jaksa, ei ole nuori. Arvostaa enemmän sitä sunnuntai, että on hyvä fiilis. Just näin. Niin. Lähdetään tonne Jätkäsaareen haistelemaan fiilistä ja hei, aina ennen peliä. Palanurmesta, ihan sama onks oikein nurmi ja tekonurmi. Ja suuhun ja pikkumaistiainen. Kyllä. Hei. Kello on? Vielä. No aika lailla tasan 2 tuntia peli alku, eli nyt on hyvä aika mennä ja fiilistele. Oho. Käydään meidän kautta niin hamara. Eli sit vaan. Joo, tosi. Sinne vaan. No, kun tein katsotaan semmosen aitan, niin ei tiedä, että on ollut. Sattuuks vaan? Tänään on sarjakärki vastaus, nyt pitää niinku käydä mentaalisesti tää peli läpi tässä. Tää oli sun. Ei oo kerrannut kuvaa mitään lämmittelystä. Tää olisi fokus jengillä päällä. Siellä boysit painaa. Kohta mennään. 15 minuuttia. Dumari viheltää pilli. Valmiin. Puita. Semmoinen pieni skouttaus vaan käytiin Masakaan vähän kaukana jossain peräpuolissa kattoo peliin. Tänään voi varautua silleen pelaa niinku mielessä. Tosissaan. Ehtimässä keskikenttäni on kovaa. Siellä on 2 gattua, se on pohjaa semmosia lyhyjä taistelijai, nopei. Ja kymppipaikkaa niinku oli pirun kova kaveri. Sen takia meillä kumppi pelaa koko pelin pohjaa. Pidetään just se pakka tiiviin, niin sit ne ei pysty siihen keskustaan pelaamaan hirveästi. Laidas niillä on. Se mikä mua parissa viime pelissä, mitä mä oon yrittänyt joskus sanoakin, jos ne vetää 4 linjalla, ne syöttää vaikka niitten oikealle topparille, niin hyökkää ja menkää sinne toppariin. Ja sitten sen puolen linkki. Älkää lähtekö hyppää sen toppariin, koska tosi usein meidät pelataan vaan silleen ulos ja sitten me joudutaan vetäytyä. Eli se, silleen suomeksi, että mä niinku... Teet vaan kaiken mitä oot tehnyt. Okei. Okay. Pelasin toisen päin. Tänä voitaisiin pelata semmoinen, että pelataan vaan niinku joukkoja. Joo. Kyllä. Ei kiinnosta se, että tekeekö kuka maali vai että et voitetaan. Samalla sykkeellä vaan aina. Oh. Let's go! Thank you.
limbo. Ottaa joukkueen haltuun ja reppuselkää ja Ilari Mettälä, koko kansan ilo, kaikkien rakastama Mettälä painaa 1-0. Ilari Mettälä pallon takana. Peli 2-0, Ilari Mettälä! Ei kyllä Hillari Mettänä siellä on pallossa. Katsotaan mihin tämä. Ja sama paikka ja hattutemppu! Hattutemppu Hillari Mettänä. Ilmeisesti puolin vähän tulee kentällekin tässä ja kohtaa, mutta... Yksi peli, kolme maalia. Hillari Mettänä ottaa koko kila joukkueen reppuselkään. Laittaa pelin kolmeen yhteen ja... Gilla FC voittaa! Lukemin 3-1 HDS Express kaatuu tänään Jätkäsaaren kotikentällä. Ajettien, että on tunnelmaa. Gilla FC voittaa ja ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa taas jälleen kerran. Että. Kiitos, mä olen sun vieraana. Kiitos, että teit Gilla FC historian ensimmäisen hattutempun. Tässä on sulle matchball. Kerätään siihen, kun nimmarit tai koko jengi. Liian kova äijä. Ei, siis golfis, ihan primis ja täällä vieläinen primis. Iso kunnia. Kiitos paljon kuule vieraana. Kiitos. Tää oli niinku, mullekin tuntui, että mä olin vähän niinku vieraana. Mä tulin tänne Jätkäsaareen, äijä piti mua hyvänä. Oli varannut omatoimisesti golfkentät, oli hoitanut mulle golflippiksen. Kaikki golfmailat oli hoidettu niinku. Hyville äijille hyviä juttuja. Tässä melkein niinku alkaa kyynän tulla litsi. Erittäin kiva vierailu. Ja... Miten tää video lopettaa? Lopettakaa tää video. Katsotaan kanavaa. Katsotaan kanavaa ja kaikkialla. Mönkkönen kiittää ja kuittaa. Halla Gilla.